Hallituksen kaavailemat työelämäreformit ovat saaneet ammattiliitoilta happaman tai jopa vihaisen vastaanoton. Miksi rakenteellisten uudistusten tekeminen on Suomessa niin vaikeaa? Tähän kysymykseen vastaa Helsingin pormestari Juhana Vartiainen, joka osallistui Säätytalon hallitusneuvotteluihin. Monien eri alojen ammattiliitot aloittavat tällä viikolla mielenilmauksia ja muita työtaistelutoimia, joilla vastustetaan hallituksen kaavailemia reformeja. SAK on sanonut, että muutokset olisivat romuttamassa koko suomalaisen työmarkkinajärjestelmän. Keskusjärjestö kuvailee työtaistelutoimia hätähuudoksi suomalaisen työväestön puolesta. Helsingin pormestari Juhana Vartiainen, olet mukana hallitusneuvotteluissa Säätytalolla. Miten kommentoisit tätä retoriikkaa? Meneekö retoriikka yli vai miltä se kuulostaa? Retoriikka on yliampuvaa. Nämä ovat lopultakin aika pieniä justerauksia suomalaisiin työmarkkinoihin. Eli työehtosopimusten yleissitovuus ja sitä kautta niiden suuri merkitys jää ennalleen. Se mitä nyt korjataan on, että pienillä yrityksillä, jotka ei ole järjestäytyneitä, on ollut selvästi heikommat sopimismahdollisuudet kuin muilla. Ja se on ollut kyllä kilpailun ja oikeudenmukaisuuden näkökulmasta valtava kauneusvirhe. Mutta sopimusjärjestelmä jää pääosin ennalleen muuten. Miksi Suomessa rakenteellisten uudistusten tekeminen tuntuu olevan näin vaikea aina, että muissa Pohjoismaissa monia vastaavia toimia on tehty jo vuosia sitten ja esimerkiksi Suomessa työrauhaa koskevat pykälät on peräisin 1940-luvulta? Täällä on pitkään lähdetty siitä, että työmarkkinoiden ja sosiaalipolitiikan uudistuksille pitää saada vihreää valoa työmarkkinajärjestöiltä. Ja tämä on itse asiassa Pohjoismaissa aivan suomalainen erikoisuus. Muissa Pohjoismaissa ei ole pitkään aikaan ajateltu enää näin, useampaan 10 vuoteen. Ja Suomessa ehkä tämä on sisällissodan perintöä tai mitä lie, ja kylmän sodan perintöä. Silloin ajateltiin, että täytyy puhaltaa yhteen hiileen, jotta selvitään kommunismin uhasta ja kaikki on mukana tässä päätöksenteon teltassa. Mutta työmarkkinajärjestöt ei ole pitkään aikaan kyennyt tekemään mitään yhteisiä esityksiä ja meilläkin on korkea aika siirtyä pohjoismaiseen normaaliin parlamentarismiin. Niin, viime hallituskauden alussahan niin kun, työmarkkinajärjestöjen se paperi oli lopulta tyhjä, eli tavallaan kun heille annettiin pallo, niin lopputulos jäi aika laihaksi, eikö näin ollut? Näin kävi, että Rinteen-Marinin hallitushan lisäsi reippaasti menoja ja antoi uusien tulojen luomisen työmarkkinajärjestöjen tehtäväksi. Mitään ei sieltä tullut. Aivan. Petteri Orpon budjettia on luonnehdittu poikkeuksellisen ideologiseksi tai poikkeuksellisen poliittiseksi arvostelijoiden toimesta. Miltä tämä kuulostaa teidän korvaan? Sikäli vähän hassu luonnehdinta, että kaikki budjetit on poliittisia, mutta mä luulen, että tämä luonnehdinnalla tarkoitetaan sitä, että siihen liittyy paljon eri puraa. Ja se Marinin hallituksen budjetit oli sillä tavalla ehkä poliittisesti vähemmän kiistanalaisia, että niissä kiistat lykättiin tulevaisuuteen velanoton muodossa. Onhan se aina helppoa sanoa, että ei tehdä politiikkaa ja ollaan kaikesta yhtä mieltä, kun ongelmat ratkaistaan velalla ja rahoitus sysätään seuraavien sukupolvien maksettavaksi. Näyttääkö hallituksen ensiaskeleiden perusteella siltä, että Suomen talous saadaan kestävämmälle pohjalle vai tarvitseeko se vielä tulevina vuosina lisäsäästöjä tai muita sopeutustoimia? Tässä tapahtuu trendinmuutos julkisen talouden hoidossa. Eli me tullaan näkemään, että tämä kiihtyvä velkaantuminen kyllä muuttuu. Ja toivottavasti ei tarvittaisi enää kovin paljon, mutta kyllä tämä trendinmuutos on ja se on tärkeintä. Miltä hallitusohjelma näyttää Helsingin ja muiden suurten kaupunkien näkökulmasta? Siedettävän hyvältä. Ehkä eritoten siksi, että hallitusohjelma ja pääministeri on sitoutuneet tähän yhteistyöhön kutoskaupunkien kanssa. Ja siellä on paljon tässä yhteistyössä sellaista, joka on meille kasvaville suurille kaupungeille tärkeää. Opiskelupaikkojen lisääminen esimerkiksi. Kiitos haastattelusta, Juhana Vartiainen. Kiitos.